Siellä voi olla yksittäisiä pelejä, yksittäisiä saunailtoja, mitä ikinä, mitkä sitä sit porukkaa luo niin kuin yhdeksi kokonaisuudeksi. Ja mitä enemmän tässä koko ajan oppii ihmisiä tuntee ja kaikki vaan nitoutuu, niin se tapa, miten se nitoutuminen tapahtuu, niin se on sit niin kuin, se on myös jokaisella yksilölläkin omansa ja sitten kuitenkin jokaisella joukkueella omansa, mutta kyllä se niin kuin iso homma on se, että ollaan yhdessä ja tehdään yhdessä asioita. Et väli siellä on sit jotain tuollaista vähän erilaista dinneriä tai muuta ja kuitenkin iso osa on tuolla, että me hikoillaan yhdessä ja hiki yhdistää, joku on joskus silleen sanonut, niin kyllä ne on niin kuin se ihan päivittäinen arki ja kokemus ja mitkä sitä pikkuhiljaa kasvattaa ja meillä on hauskaa tuo tehdä hommia ja mennä eteenpäin, että se on niin kuin, se on ollut tosi siisti olla tuossa messissä ja nimenomaan myös se, että se ei ole vain sitä, että meillä on hauskaa porukassa, että meillä on hauskaa viedä tätä projektia eteenpäin ja viedä tätä joukkuetta eteenpäin, niin se on niin kuin, se on tosi siisti juttu ja mä uskon, että myös se yhdistää, että meillä on niin kuin oikeasti halukas nippu tuossa ja meillä on se yhteinen päämäärä, niin musta on tosi siistiä joka päivä tulla tonne hallille ja kyllä tää on kiva paikka olla. Aatu Jämsen, laita hyökkää ja kätisyys, lefti ja pelinumero 97. No tosi nälkäiset fiilikset, että junnuna käyty paljon pelejä kattoon ja nyt sit pääsee miesten mukaan, niin tosi halu näyttää, että pystyy pelaamaan. No mä en tiedä, mä en oikein vielä oikein hiffannut sitä, että tästä on niinku tullut sellainen, että tästä on niinku rahaa. Että vielä on vähän semmoinen, että tämä on niinku harrastus, mutta totta kai aina hallille kun tulee, niin tietää, että täällä on niinku jätki, jotka on tehnyt jo hommia jo monta vuotta. Että itsekin sit päässyt nyt siihen mukaan. Ja näin. No totta kai silloin, kun se varaus tuli, niin silloin tuli semmoinen yksi steppi niinku lähemmäs. Tuli enemmän motivaatiota vielä, niin onhan se tavoite ja pelata siellä joskus. Pitäisi säilyttää joka päivä, säilyttää se treenaamisen taso kovalla tasolla, jos sinne meinaa päästä. Meillä on niinku tämmönen, sanotaanko, joukkueen hengen kasvattaja. Meillä on semmoinen kuin dinner experience, tai siksi me kutsutaan tätä. Eli coachit on keksinyt, että tehtiin 4 eri joukkuetta, onko niissä 6-7 henkilöä. Ja jokainen kokkaa yhden illallisen joukkueelle ja vaimoille, tyttöystäville. Niin kokataan illallinen ja sit siinä pitää olla jotain ohjelmaa myös ja tämmöstä. Niin nyt me ollaan eka ryhmä, mentiin niin sanotusti pää edellä syvään veteen, katsotaan mitä tapahtuu. Ja meillä on nyt siis bataatti porkkana keittoa alkuruuaksi. Sitten on rosmariini perunoita pahdettuna ja lohta ja aspargusta. Eli mikä se on? Tankoparsaa. Kyllä, tankoparsaa. Niin pääruokana ja sitten mustikkapiirakkaa jälkiruokana. Vaniljakastikkeen kerran. Niin siinä nyt on meidän setti, millä me lähdetään kohta tunnin päästä alkaa. Otetaan vieraat sisään, eli ne joukkueesta, jotka ei kuulu meidän joukkueeseen tai tähän dinnerin joukkueeseen, niin ne tulee nyt sitten syömään ja vaimot tulee ja sitten johtoryhmä. It's very cool. I think it's, I mean, it's first time what I'm doing like this dinner. It's a good team building and it's very cool. I just have to clean that something because sometimes you can see in the spoon like a little bit messy, but you can just clean that little bit. No musta se on jo iso homma, että jokainen kun tulee halliin, niin tietää, että se siellä on tekemässä. Että mä uskon, että toi pätee kyllä niin kuin aika moneen muuhunkin duuniin kuin vaan tähän. Että jos miettii, että sä oot jossain muussa firmassa duunissa, niin että jos sä tuut vaan töihin ja selaat sähköpostia ja teet mitä sun pitää, vai että sulla on se koko porukan visio, mitä lähdetään siinä rakentamaan, niin siinä on aika paljon eroa. Kausi on kuitenkin pitkä, että sen on oppinut tässä näiden parin vuoden aikana. Niin
sitä on ihan kiva, että siellä on välillä jotain muuta. Että totta kai se on tärkeää, että siitä nautitaan siitä arjesta, mutta se on aina vähän kiva, kun siellä on jotain särmää siinä hommassa ja tuodaan vähän jotain uutta, niin kyllä ne virkistää. Ja se, että vaikka niitä vähän erilaisia juttuja on tässä kohtaa, niin kyllä ne taas sitten kauden aikanakin näkyy, että sitä poveri riittää sitten vähän pidemmälle. Että siellä on kuitenkin ne viimeiset pelit keväällä, niin siihen on vielä aika kauan aikaa. Että pitää jaksaa niin kuin vääntää sitä hommaa ihan niin kuin ruuvi tapissa niin koko aika, niin se on tärkeää, että siihen vähän pystyy sitten ottaa sitä rentouttakin. How was say 15 in Finland? I don't know. 50. How? 50. This is a hard word. Näyttää aika hyvältä. Huppu. Hyvä meininki. Meillä on alkuruuaksi porkkana bataattikeittoa kermalla ja mausteilla höystettynä. Ja pääruuaksi tänään on lohta, rosmariini paahdettuja perunoita ja tankoparsaa. Ja siihen on talon erikoinen kastike tehty mukaan. Ja jälkiruuaksi saadaan tänään Lindruusin omalla reseptillä tehty mustikkapiiras ja vaniljakastike. Kyllä tähän on ehkä pakko heittää Ertsi Eroneo, että kyllä siellä tulee hyvää läppää jatkuvalla toistolla. Joo, kyllä se on aika vahvasti esiintynyt ensimmäisen viikon, että katsotaan, onko se joku sitten hidas herännäinen vielä tulos, mutta sillä on, se on aika vahvasti johdossa tällä hetkellä. No jos mä remonttimiestä tarvitsisin, niin kyllä mä Toni ottaisin yhteyttä, että sillä on aika kova historia tuolta puolelta. No jos hän tarvii remppakaveria, niin jos mä tarvin pleikkarikaveria, niin siellä on sitten taas vahvuus sillä puolella. Veikkaa, että aika tasavertaisia ollaan. Kyllä mä itse sanoisin, että mä voiton veisin siinä. Ei. En. Tota mä en niele kyllä. Kyllä mä oon ainakin tykännyt. Hyvää semmoista menevää musiikkia ollut. Pitää tyrskylle antaa siitä propsit, että hyvää musiikkia ollut. Joo, ei mullakaan mitään pahaa sanottavaa vielä toistaiseksi ollut. Kyllä jotenkin ehkä semmoinen vipa, että toi larmi voisi olla vähän semmoinen yleisön viihdyttäjä. Ei nyt ehkä tietenkään pelitilanteessa niin hirveästi, mutta muuten. Niin se ainakin vaikuttaa semmoinen, että sillä voisi olla jotain semmoista sirkuspuolta. Se on kyllä hyvä. Sitten Jämsäni nuorempi veli on kyllä reeneissä väläytellyt. Toivottavasti saa peleihin samaa. Siellä on kyllä taitoa paljon.